Hei, tulkaa seuraa, miten mä treenaan mun menkkaviikolla. Ja miettikää, mä voin nyt sanoa hyvästi tamponeille ja siteille. Koska mun elämään on saapunut nää Female Engineeringin kuukautisalushousut. Noita löytyy kaikki eri tilanteisiin sopivia ja paljon eri malleja. Mut keskiviikon mulla siis alkoi menkat. Mä olin menossa tanssitunnille ja siihen sopi noin bokserimalliset, jos on kaikkein korkein suoja. Sitten vaan isot lökärit päälle ja mä olin valmis. Ja siis noi bokserithan teki tosta outfitista niinku vielä paremman, kelatkaa. Sitten torstai ja salipäivä. Mä halusin laittaa sellaiset vaaleat ihomyötäiset sortsit päälle. Niin nämä pikkarit oli parhaat siihen alle, koska ne on seamless, stringimalliset ja korkeavyötäröiset. Siis jos joku olisi sanonut mulle, että mulla voi olla pikkarit, jos on kuukautissuoja tällaisten sortsien alla, niin mä olisin ollut silleen, liar. Mä ajattelin käydä suihkussalilla, niin mä otin ton pussin ja toiset pikkarit mukaan. Tein Stairmastery ja vähän jalkoi. Sitten perjantai mä laitoin noin ehkä söpöimmät pikkarit, noin pinkit päälle. Ja tein kotitreenin. Mä tein vähän syviä vatsoja ja vähän tollaista yoga type. Siis nykyään paljon useammin mä oon silleen, että tekee mieli tehdä joku rauhallinen treeni. Silleen, että saa vaan vähän kehoa liikkeelle. Ja silloin musta tuntuu, että kotitreeni on tosi hyvä. Okei, mun lauantai näytti tältä. Tuli siis lepopäivä. Tuli nautittua vähän viiniä tuossa perjantaina. Sunnuntai mä halusin lähteä ulkotreenille. Ja siis jotenkin niin helppoa, kun noin menkkapikkarit voi vaihtaa jalkaan. Ja sit lähtee. Tässä vaiheessa mun menkat oli aika lopus, niin mun riitti tollaset kevyen vuodon pikkarit. Ja noi pikkarit on siis tehty uudella patentoidulla teknologialla, joka tietenkin imee veren, mutta kans estää vuotoja, hallitsee hajua ja siirtää kosteutta pois iholta. Sitten vaan huuhdellaan, pestää ihan normaalisti pesukoneessa ja sit voi käyttää uudestaan. Mä suosittelen oikeasti testaa.